Moi, minä olen Anniska ja tässä videossa minä näytän, miten leimataan vedellä. Ja siis tällä tekniikalla saa tosi näyttäviä taustoja aikaan esimerkiksi kortteihin tai scrappisivuihin. Ja no, mulla itselläni nyt on tässä tämmönen blanko tagi, minkä minä sit aion koristella tällä tekniikalla. Ja no, tähän tarvii toki jonkun paperinpalasen. Mulla se nyt on tää tagipohja. Ja no sitten leimasimet. Tässä on Incadon hammasratasleimasimet. Ja no kun akryylileimasimista on kyse, niin akryylipalikat sitten totta kai. Ja no sitten ehkä kaikkein tärkeimmät, eli siis musteen tuputin ja muste. Mulla nyt on tässä Distress Ink Savvy Vintage Photo, eli tämmönen ihan kiva ruskea. Se toki voi olla joku muukin muste, että ainoa kriteeri tälle musteelle on se, että sen pitää olla vesiliukoinen, koska tämän jutun juju on se, että kun minä ensin tuolla musteella tuputan tämän takipohjan, niin sitten kun minä leimaan siihen päälle noilla leimasimilla, mitkä minä olen kostuttanut vedellä, niin se muste reagoi sen veden kanssa, niin siitä tulee ihan ovela efekti. Ja no, että minä saan ne leimasimet kostutettua, niin sit mulla on ihan tässä märkä talouspaperi, millä minä sit saan märäksi ne leimasimet kiinni. Eli siis, aloitetaan siitä, että tuputan tuon tagin ihan ruskeaksi. Distress Inkit on siitä kivoa, että niitä löytyy käytännössä joka ikisessä värissä. Ja sitten siellä on tämmöisiä oikein kirkkaita ja voimakkaita värejä. Et parhaiten se vedellä leimattu kuvio näkyy, jos tää tausta on tuputettu oikein tämmöisellä voimakkaan värisellä musteella. Toki silläkin sitten voi kikkailla, että jos on vaikka vaaleampi muste, niin että jos haluaa, että se näkyy vaan sillä hyvin hennosti se jälki, niin sitten vaalea muste on siihen ihan omiaan. Mutta jotta se näkyisi kaikista parhaiten se leimaus, niin sitten kannattaa käyttää tämmöistä ihan voimakkaan sävyistä mustetta. Joo. Nyt tää on aika lailla niinku joka puolelta ruskea, niin sitten päästään siihen itse leimaamiseen. Okei, eli siis nyt on ekana täältä vaikka tämmösen vähän isomman hammasrattaan ja lättästään se tähän. Kostutetaan sitten täällä. Se vesi jää tähän leimasimeen pinnalle semmosina pisaroina. Joten kaikista paras leimaustulos tulee silloin, jos niitä pisaroita on mahdollisimman paljon ja säännöllisesti. Niin silloin tulee kaikista paras tulos. Noin. Ja leimataan vaikka tähän. Ja sekin sitten tietenkin vaikuttaa, että miten kovasti tätä leimasinta painaa tähän paperiin ja kuinka kauan. Ja sitten tietenkin, että kuinka märäksi on kastellut tämän leimasimen. Näin. Vähän aikaa tässä painetaan tätä, niin se tässä näkyykin, että se on alkanut reagoimaan tuo muste veden kanssa. Oiskohan se? Noin. Tossa tulikin tommonen selkeä hammasrattaan näköinen kuvio. Ja no, sitten otetaan vaikka jotain vähän pienempiä hammasrattaata, millä sitten täytetään tuo
takipohja loppuun. Ja siis parhaimmillaan tällä tekniikalla se leimausjälki on ihan sellaista aika terävää ja lähes yhtä tarkkaa, mitä normaalisti musteellakin leimattaessa. Että tämähän on periaatteessa niin käänteinen leimaus, että sen sijaan, että siihen leimattuun kohtaan tulisi väriä, niin tässä sitten se leimattu kohta vaalenee. Sitä sitten osa siitä musteesta jää tähän leimasimeen. Ja parhaimpia leimasimia tähän tekniikkaan on sellaiset melko simppelit, yksinkertaiset leimasimet, missä ei ole kovin paljon mitään pieniä yksityiskohtaisia härpäkkeitä. Silloin tämä leimaustulos on kaikista parhain ja terävin ja tarkoin. Näin. Siis on aika voimakkaasti näkyy sitten se leimattu jälki myöskin tässä. Ja no, nyt me voisin vaikka latata tähän tämmösiä pieniä hammasrattaita.